Oikein hyvää päivää ja huomenta ja iltaa ja mitä ikinä katsottiin täällä mihin aikaan. Nyt pelataan taas kerran Minecraft Jokboxia. 20 fps. No ihan sama. Nyt pelataan Minecraftia ja kumminkin, vaikkei oo kumminkin FPS ihan kohdallaan, mutta laittakaa kommentti, jos haluatte vähän FPS vähän paremmaksi. Elikkä Jokboxia taas, mutta nyt tällä kertaa pelaajana on Matsu Gamer. Jep. Se kiljuu ihan saatanasti. Niin, elikkä tätä tosiaan pelataan ja se on kuulemma on paras pelaaja. Jep. En tiedä oikein, mutta niin saa ainakin väittänyt. Mä oon paratkia kaikista. Noin. Se on aika outo jos. Tää on taas tämmöstä vammasta. Älkää ihmetelkö sitten hän no on tosiaan. Mä nyt tässä Mä oon vähän nolo, kato. Se on nolo. Mä tässä nyt selostan ja kun tää Matsu Gamer Matsu Gamer pelaa. Okay. Kun se pelaa tässä Minecraftia, niin mä selostan sen. Elikkä nyt näemme miten hän viljoja ottaa. Mä en tiedä. Aika amatööristi. Pitäis leikata hienosti ja sileesti ja tää vaan lyö niitä pihville. Lehmän perseelle. Eikö tähän saattu seka otetaan tuolta Tää on hieno taas. pakara irti ja sillä ruvetaan myöskin kasveja. Tai no mitä kasveja onkaan. Heiniä. Ei kun joo, no ihan on perseellä näyttelee. On niin maistakas perse. Ja se hyvältä maistuu. Ja laittakaa kommenttiin kumman haluatte pelaa ja kumpi se on. Että pelaaks mä ja vai selost ja tai pelaaks tää Matsu Gamer, että huonoja läppiä ja nyt se sinne säätää jotain. En tiedä mitä se yrittää siinä, mut se voi suosittaa, kun tää Matsu Gamer pelaa niin mukaan, se ei menee noin. Älä nyt järjestää. No vitsi on. Nyt se yrittää lyödä jotain lintua, joka on ehkä 1 kilon painoinen. Saataan ainakin 57 kiloa tää tyyppi tässä. Älä. Tämä tyyppi kuka pelaa. Et oikeesti jaksais. Niin sitten niin se ei saa yhtään kilon painoista lintua tapettua. Tai pikkulintua. Se on niin nössö. Ei se saa mitään. Juu. Puhu vaan omasta puolesta. Sit se ei pääne edes lampaalle. Nyt sakkaa kirveellä kirjoja. Jumalauta kirjat. Tää on taas tämmöstä syötyä. Mä niin ottaisin ne nätisti. Mä niin ottaisin nätisti siinä kädellä ja nyt se Matsun pikkusisko vaan koputtelee kop. Minä on asia. Se on zombi tulee tuolta ovia hakkaa kyläläistä tänne sitä. Tää. No niin, yritän nyt. Tää on niin tylsää katsottavaa oikein. No mitä mun pitää tehdä? No, tehdään jotain hyödyllistä. Ei kerään rikot jotain kukkia. Mitä järkeä? Kirveellä hakkaat kukkia. Mitä nää on? Cinderpearl-pod. Jaha. Venäjä. Saatana homma. Mä oon käynyt Venäjän koululla. Pakko uskoa. Servasin. Parhaat osaa servata. Mä oon aika noloa. No. Mä oon tosi lapseni, niin mä käytän parhaat sanoja. Et parhaat tekee sitä, että saat nössy. Saat tämmönen. Okei, nyt mä oon ihan normaali itteni. Vaikka vittu saat homo jätkä. Nyt mä oon paska. Yrität taas esittää kovista. Mähän on aina kovista. Kuten aina. Niin. Sä esität kovista. Sä et edes osaa olla Mä kovista. räppää joka... Farkut lökää sillä. Semmonen hirveä huppari, jota mä en edes käytä huppareita, niin on silleen tuossa silmissä joo. Kuten sä aina oot. No oikeesti kun mä dissaan tätä Matsua, niin nyt se... Mitä te lehmät? Se on rakastus. Sä oot heittänyt naista. Lehmä! Kato nyt siinä ovella ottaa tämmöstä. Pikku penaan tulee viinaa. Tehdään pikku venoja paljon. Se on
osallistumaan. Kaikki tuo syy. No niin, ja nyt heillä on tosi hiljaa puhuu. Sen takia minä olen tässä 5 sentin päässä puhumassa. Kato! En kato. Ahdistavaa, ahdistelijat. Jammu! Poliisi, minua ahdistellaan. Joku mies yrittää raiskata minut. Älä nyt taakses. Et usko taakses. Uskois katso taakses. Aika nössöjä vähän. Paskaa. Kato nyt taakses. Luetaan recipe box. Eiku crafting book. Tästä tulee niin tylsä jakso. Varsinkin kun sä pelaat silloin pojalla tylsä. Yritä pelata. No tästä nyt ei saa tulla liian pitkää, kun siinä kestää 57 sekuntia, kun se lataa, tai vaikka siinä pitäisi kestää 48 sekuntia. Se on todella ärsyttävää. Mikäs tää on? Kohotava. Mä tiedän. Kato. Vene. Itsestä. Just joo. Elämä ei ole hassumpaa, kun saa tehdä YouTubeen videoita ja trollat kaikki. Itse asiassa osaat trollata. Ja nyt me pelataan Minecraftia, vaikka oikeesti tää on jaettavaksi. Kukaan ei tiennyt sitä. Kaikki kato, tossa oli se mase, miten me saatiin silloin. Siinä maise se oli. Vah. Masa. Killer Masa 69. Nyt joku äiti lähti hyvää yötä. Medallion. Killer Masa 6. Kato, tässä lentää Horse Saddle. Okei, vitsi, se oli Janetski. Kuka se on? Siis ei oo se misteri Janetski, vaan yksi meidän luokan Janette. Mitä se laittaa? Mitä on? No ei. Älä. Siinä oli meidän äiti. Sulla on rumia sanoja käytössä. No niin, ja tää video oli tässä. Mä lopetan sen pakollakin. Joo, mikä armori. Koska me halutaan tulla Mikä vitsi, tylsä video. Mutta yksi ei osaa pelata. Joten ei muuta kuin sais moro ja Matsu Gamerin ura loppu tähän näin. Kato. Ruuti rakettia, raketteja, ei me haluta raketteja. Nyt Matsu Gamerin video loppuu tähän. Ja vaikka se ei halua, niin se lopettaa sen silti, koska mä päätän niin, koska tää on mukana mun tietokone, mun huone, mun elämä ja mun maailma ja mun universumi ja mun avaruus. Joten se ois, ei kun